Tervetuloa mukaan! Tänään me sukelletaan todella mielenkiintoiseen projektiin, joka kääntää perinteisen ajatuksen nuorisoleiristä ihan päälaelleen. Mitäs jos leiri ei olisikaan sidottu yhteen ainoaan paikkaan? Lähdetään selvittämään. Eli kuvitelkaapa hetki leiriä, joka ei pysy aloillaan, vaan on koko ajan liikkeessä. Ei siis mitään kiinteätä leirikeskusta, ei yhtä ja samaa osoitetta viikosta toiseen. Tämä ajatus on kaiken ytimessä tänään. Leiri, joka on samalla matka. No niin, lähdetään purkamaan tätä konseptia, miten tällainen liikkuva leiri ihan oikeasti sitten toimii. Kyseessä on siis Rotating Rotary Camp, eli kiertävä Rotary-leiri. Idea on pohjimmiltaan tosi simppeli, mutta samalla ihan nerokas. Sen sijaan, että leiriläiset pysyisivät yhdessä paikassa, he matkustavat pikkubussilla ympäri Suomea ja kokemukset ja maisemat vaihtuvat kirjaimellisesti joka päivä. Pistetäänpä faktat tiskiin. Homma tapahtuu elosyyskuussa 2026. Suomeen saapuu 8-10 nuoren aikuisen ryhmä Thaimaasta, ja he lähtevät 2 viikon seikkailulle Halkimaan. Ja se juju on siinä, että joka päivä eri paikallinen Rotary-klubi ottaa heidät vastaan ja järjestää päivän ohjelman. Ja yhteisenä kielenä toimii englanti. Mutta tämähän on paljon muutakin kuin pelkkä logistiikka. Kuka tämän kaiken takana oikein on? Mennään nyt sinne tarinan inhimilliselle puolelle ja tutustutaan ihmisiin, jotka tekevät tästä vaihdosta totta. Meillä on tässä tavallaan 2 tosi tärkeää ryhmää. Toisella puolella on nämä nuoret leiriläiset Thaimaan Chiang Maista. He on valittu yhteisöistä ja orpokodeista, eli paikoista, joissa mahdollisuudet eivät välttämättä ole parhaat mahdolliset. Ja heille tämä matka, se on ihan valtava juttu, todellinen ponnahduslauta tulevaisuuteen. Ja sitten toisella puolella on suomalaiset Rotary-klubit, eli paikalliset vapaaehtoiset, jotka avaavat ovensa ja sydämensä ja haluavat näyttää parasta Suomesta. Ja kuka sitten yhdistää nämä 2 maailmaa? No, se henkilöityy yhteen ihmiseen, ja hänen tarinansa alkaa näillä todella voimakkailla sanoilla. Tässä on tohtori Beatrice, eli Bea Loesch. Bean tarina on siis aivan uskomaton. Hän syntyy orvoksi Chiang Maissa, eli täsmälleen siellä, mistä leiriläisetkin tulevat. Hänet adoptoitiin Saksaan, hän kouluttautui ja väitteli tohtoriksi. Ja nyt hän palaa juurilleen auttamaan muita nuoria, joilla on samanlainen lähtökohta. Hän on siis elävä esimerkki siitä, mihin voi päästä, ja hän kulkee näiden nuorten rinnalla koko matkan ajan mentorina ja oppaana. Okei, miksi tällainen leiri sitten ylipäätään järjestetään? Seuraavaksi katsotaan projektin syvempiä tavoitteita. Tässä on nimittäin kyse paljon isommasta asiasta kuin pelkästä reissusta. Tavoitteita on itse asiassa monia. Tärkein juttu on tietenkin näiden nuorten auttaminen. Se vie leijonaosa. Mutta samalla tämä projekti tekee Rotary-toimintaa tunnetommaksi, se testaa ihan uudenlaista leirikonseptia ja tietysti edistää kulttuurien välistä ymmärrystä. Eli kaikki osapuolet hyötyvät. Ja tämä ei ole pelkkään hauskanpitoa. Tosi tärkeä osa jokaista päivää on oppiminen. Ohjelmaan kuuluu aina opetusosio, jossa käsitellään isoja maailmanlaajuisia teenoja, aiheista kuten vaikka ilmastonmuutos, tekoäly tai rauhanrakentaminen. Tavoitteena on antaa nuorille työkaluja ja parempaa ymmärrystä maailmasta. Ja koko hamman kiteyttää tämä projektin virallinen motto, Unite for Good, Rotary in Motion. Se kuvaa just sitä yhteistyön ja jatkuvan aktiivisen palvelun henkeä, yhdessä hyvää ja jatkuvassa liikkeessä. Mutta miltä se leiri sitten ihan käytännössä tuntuu ja näyttää? Tehdään tästä vähän konkreettisempaa ja kurkataanpa, millainen voisi olla yksi tyypillinen päivä leiriläisen elämässä. Tässä on aivan loistava esimerkki. Aamupäivällä opiskellaan mikromuovista paikallisten lukiolaisten kanssa ja syödään koululounas. Ja sitten iltapäivällä jotain ihan muuta, jotain todella suomalaista. Ensin saunadokumentti ja sen jälkeen reissu saunalautalla. Ja ilta päättyy vielä yhteiseen illalliseen idyllisessä maalaistalossa ennen kuin matka jatkuu kohti seuraavaa paikkakuntaa. Aivan täydellinen sekoitus oppia ja elämyksiä. Ja niitä kokemuksia, niitä on ihan laidasta laitaan. Ohjelmassa voi olla ihan mitä vaan nuotion ääressä istumisesta ja marjastuksesta kansallispuistovierailuihin. Tai sitten voidaan tehdä jotain konkreettista hyvää, kuten istuttaa puita, tai tutustua suomalaiseen kulttuurin konsertteissa ja museoissa. Ja saunoja kokeillaan tietenkin monenlaisia. Okei, mennään loppua kohti. Mikä tämän projektin isompi kuva on? Mitä tästä jää käteen pitkällä tähtäimellä, kun leiri on ohi? Ja tämä on tosi tärkeä pointti. Tämä vuoden 2026 leiri, se on pilotti. Se on siis ensimmäinen laatuaan. Kokeillaan jotain ihan uutta ja katsotaan, miten se toimii.
Ja tässä piilee se todellinen juju, se suuri visio. Tarkoitus ole järjestää vain yhtä upeaa leiriä, vaan luoda siitä malli, eräänlainen käsikirja, jonka avulla mikä tahansa Rotary-klubi, missä päin maailmaa tahansa, voisi toteuttaa vastaavan matalan budjetin, mutta todella vaikuttavan nuorisovaihdon. Eikä tarina tietenkään jää vaan osallistujien muistoihin. Koko reissu dokumentoidaan videoblogiksi, joka jaetaan sitten koko maailmalle. Näin leirin tarina ja sen tuoma inspiraatio voivat levitä paljon laajemmalle Suomen ja Thaimaan rajojen ulkopuolelle. Joten palataan siihen kysymykseen. Voiko 2 viikon matka oikeasti muuttaa koko elämän? No, tämän projektin perusteella vastaus tuntuu olevan aika selvä kyllä. Se ei tarjoa ainoastaan matkaa Suomen halki, se tarjoaa mahdollisuuden, ponnahduslaudan, joka voi avata oven aivan uudenlaiseen tulevaisuuteen.